Hei, olen Christian Lindholm ja olen erittäin kiinnostunut pelialasta. Olen aiemmin Taitotalolla suorittanut 2 media-alan ja kuvallisen ilmaisun tutkintoa vuosina 2020 ja 2024. Peligraafikon ja mediapalvelujen toteuttaja. Aiemmissa peliprojekteissa olen toiminut 2D- ja 3D-graafikkona ja tehtäviini kuului muun muassa pelituotteen suunnittelu, pelihahmojen graafinen toteutus sekä visuaalisen ilmeen toteutus. Hain tähän koulutukseen, koska koen tarvitsevani lisäkoulutusta liittyen esimerkiksi koodaamiseen ja koska aiemmin muun muassa haettuani työpaikkoja koin, että tarvitsen myös tätä taitoa. Tavoitteenani olisi saada pelialalta jostakin pelifirmasta itselleni antoisa työpaikka. Odotan teidän yhteydenottoanne.